Ette pudonnut tällä kertaa. Joo. Aha. Hola. No. Come. Hola. No. Hola. Come. ¿Qué comes? Joo. ¿Papas fritas? ¿Qué come Rosa? Joo. Kyllä. Sanot terveisiä sinne suuntaan. Aha, kiitoksia. Joo. Selvä. Täytyy tulla käymään tässä sitten jossain vaiheessa taas. Joo. Okei, selvä. Jep, moi. Kuka siellä on? Kari, kuikka. Lähti. Kari. Lähti. Kari. Lähti. Kari. Lähti. Kari. Lähti. Kari. Lähti. ¿Están ricas las papitas? ¿Están ricas las papitas, Rosa? Kuka siellä on?